Moi kaikki! Älkää mainitko, jos tää ruutu näkyy väärinpäin tai peliääni ei kuulu, niin sen takia kun mulla on semmonen yksi juttu, että mä en osaa pistää sitä sellainen oikeanlaiseen ja aina pystyttäin ihan sairaan ärsyttävästi, niin älkää mainitko. Ootteks nähdä Rexoti? Minecraftissa niin OP, mä teen sen meidän köynnöstriksotin jo. Invataan nopea kavereita. Ei tullu. Play. Olisiko joku tulla viimeinkin? Pistäkää kommentteja, jos tähän videoon voi pistää kommentteja niin, että haluatteko te lisää videoita ja videoita. Pistäkää tykkäystä, jos te haluatte mulle videoita ja Roblox-videoita. Pistäkää pelkkää tykkäys, jos vai sitten tilatkaa, jos te haluatte Roblox-videoita. Ajoissa. Mä hyppäsin vähän liian ajoissa. Mennään ulos. Jos te haluatte, että mä opettelen näitä stunnakaiskikkoja, niin tilatkaa kanava ja pistäkää like. Käytän. Mä voin ihan just näyttää ne skinit, mitä mä käytän. Tai mitä mulla oikeastaan on. Niin, tämän mainoksen jälkeen. Tosta noin. Jos mun mainitsi, niin. Tässä on skinit, mitä mä käytän. Cold Jimmy, Red Demon, Jail Time Jimmy. Ape Escaped, Pingun Mate, Disco Darling, Detective, Spring Beatu, Pilot Crosshair, Pilot Hoover, Swamp Troll ja sitten Jumpy On ja Stulla Juhle. Siinä on teille skinit, mitä mä voin käyttää tässä. Mä nopeasti pinnaan.
alkaa tehdä sitten, että mä olisin tommosen boksin, price-boksin. Joo, sieltä voi tulla common skinejä price-boxista tai rareja tai muoja. Price-boxista voi tulla legejä, mitä mä tarvitsen price-boxia. Oletteko te katsellaan kuulokkeella sillä? Jos te haluatte, niin mä voin pelaa, niin aloitteko te niinku joku puolen tunnin liveen tai joku tunnin liveen? Ei, se oli helppo, mä jäin vielä tonne. Mä jäin nyt vielä. Brää. Ootteko te Fortnite-videokin? Tai ei, en mä voi tehdä Fortnite-videoa, kun mulla ei Foxia puhelimella, niin se on aika huono. Tässä Bombardmentissa on paikallaan. Ja yksi tyyppi oikeesti kuoli, kun se koitti tiputtaa mua. Mitä ihmettä? Mä oon Mr. Dream Minecraftissa. Se oli aika helppo. Se oli aika helppo. Katsotaan, jos mä voitan heti Victorin. Laser dash. Ei. Mä vihaan laser dashia oikeesti. Laser dash, no. Oi! Mä vihaan laserdassia. Muuta. Ajikalaa. Mitä ihmettä? Ketä voitti? Miten mun bingi voi olla 60? Mä koitan saada nämä mainokset pois. Mut mä en voi stoppaa videoa sitten jatkaa. Mä en koittaa just juttua. Jos te ootte katsomaan näin pitkälle, tilatkaa kanava. Tässä mä
vois pistää vois Blogdash J joku. Mä en oo pelannut tätä hetkeen. Niin. En muista millainen tää on. Tap G Start. Joo. Tää tuntuu helpolta. Survivor Vive. Eikö niin, otan tää. Mitä? Mulla bugas. Mä en tykkää tosta pelistä yhtään. Ja semmonen juttu. Vois olla